minkä takia sitten ä, painovoima vaikuttaa ajankulkuun ja tai millä tavalla painovoima vaikuttaa ja sitten vastaavasti, että miten, miten tämä nopeus tai kiihtyvyys vaikuttaa. Sano vähän pyydät, minua tässä muutamalla lauseella selostaa sen, mitä mä olen sitten niin viikosta toiseen koittanut tuolla suhteellusteorian peruskurssissa opettaa, opettaa ensimmäisten vuosien fysiikan ja tähtitieteen opiskelijoille. Mutta se voi sanoa silloin, että se Einsteinin syvä oivallus yleisen suhteellusterojen oivallus oli se, että aika ja avaruus ovat erottamattomasti avioliitossa keskenään. Että se, mitä tapahtuu yhdelle, vaikuttaa myös toiseen, niin kuin jokaisessa kunnon parisuhteessakin. Eli jos avaruudelle tapahtuu jotain, se vaikuttaa aikaan tavalla, jonka suhteellusteorian yhtälöt osoittivat. Eli ää, aika ei olekaan sillä lailla se absoluuttinen joka paikassa tik-tik-tik-tik, koko ajan samalla tavalla tikuttava kosminen kello tuolla jossakin, vaan meidän täytyy ajatella yhdessä aikaa ja avaruutta. Et niiden avulla voidaan muodostaa se muuttumaton, niin sanottu aika-avaruusintervalli, jota ei sitten mikään muuta mihinkään. Mutta siinä on juuri se, että jos me venytetään sitä yhdestä kohdasta, tartutaan niihin aikaulottuvuuksiin, tehdään niille jotain, tai sitten toisesta kohtaan tehdään sille ajalle jotain, niin ne muuttuvat. Venytetään, kutistetaan matkaa, aika muuttuu, se kello joka sitä matkaa tekee. Käyristetään avaruutta tuomalla vaikka iso musta aukko tuohon naapuriin, mikä ei ole kovinkaan hyvä idea sinällään. Se käyristää aikaa, muuttaa sitä kellon tikitystä. Eli se aika-avaruus on se, mitä meidän täytyy katsoa. Ei pelkästään aikaa erillisenä majesteetillisenä tikittäjänä, ei myöskään avaruutta, joka koko ajan vaan sen nököttää paikallaan, vaan ne ovat todellakin niin kuin parisuhde, jossa täytyy koko ajan katsoa molempia, että ymmärtää, mitä on tekeillä. Ja tästä niitä klassisia esimerkkejä on. Ensimmäinen oli 1919 havaittiin täydellisen auringonpimennyksen aikana, että aurinko todellakin tekee montun. Se taivuttaa tätä avaruutta ja silloin suora valo ei menekään enää suoraan meidän mielestä, me vaan kulkee tällainen kaareutuen. Tämä, mitä jo mainitsit, pannaan lentokoneeseen kello. Lentokone on tuolla ylhäällä, siellä on pienempi painovoima, se liikkuu nopeammin kuin me, Nämä molemmat vaikuttaa siihen, miten sillä kello tikittää ja tarpeista. tarkalla kellolla me voidaan sitten havaita, että jaha, se maan päällä oleva kello ja tämä kello ei enää näytäkään samaa aikaa, kun ne tuodaan samaan paikkaan takaisin ja katsotaan, että mitä viisarit näyttää. Voisi siis käydä vielä toi just läpi, että jos, jos miettii lentokonetta tai sitten satelliitti, joka on kauempana, kauempana äh, niin kuin tästä maan, maan keskipisteestä ja vastaavasti, että mikä vaikutus on sillä, että on, on jokin kappale joka sitten vaan avaruudessa liikkuu nopeasti? Se on, että... No tietenkin tämä on no, tuossa nyt... Tämä on just yksi semmoinen, missä sitten suunnilleen jokainen, joka alkaa tätä sitten tämä oikein arkeisella pohtimaan, nyrjähtää. On se, että kun me puhutaan vaikka, että millä nopeudella aika menee jossain. Sanotaan vaikka siellä supersuikkukoneessakaan menee, menee puolella valon nopeudesta. Niin se ei suinkaan tarkoita sitä, että siellä asiat tapahtuisi nopeammin. Siellä oli joiden mielestä se kello näyttää tikuttavan aina samaa kuin ennenkin. Vasta sitten, kun me jollakin tavalla tuodaan ne kellot takaisin ja verrataan niitä, niin me huomataan, että toinen kello on tikuttanutkin vähemmän siellä sitten. Näyttää viisi yli yksi, kun toinen kello näyttää kymmenen yli yksi. Eli tässä mielessä se aika kuluu aina. Samalla nopeudella kello tikuttaa, tehtiin mitä tahansa, kun sitä katsotaan siinä kädessä samalla nopeudella. Meidän ajatukset toimivat samalla nopeudella. Me eletään samaa elämä subjektiivisesti joku 80 vuotta ja se tuntuu 80 vuodella, ihan riippumatta siitä, missä me ollaan ja miten me liikutaan. Mutta se sitten, miltä se toisten havaitsijoiden mielestä näyttää, niin se on sitten eri juttu. Ja jos. Yksi se klassinen esimerkki, että jos sä nyt lähdet tästä lähes valonnopeudella käymään tuolla jossakin vaikkapa Alfa Kentaurissa ja tulet sitten sieltä takaisin, niin me ollaan vanhennuttu paljon enemmän kuin sinä. Meidän kello näyttää paljon enemmän kuin sun kellosi. Meillä on ehtinyt tapahtua useampia asioita. Me olemme eläneet useampia päiviä kuin mitä sinä koet eläneesi. Jos liikut tarpeeksi nopeasti, niin et sä huomaa mitään erikoista siinä matkan aikana. Sä vaan katsot ja avaat adventtikalenterista kolme luukkua. Hupsi, nyt mä on jo täällä takaisin. Sun matka on kestänyt kolme päivää. Meidän mielestä se on kestänyt sanotaan vaikkapa 17 vuotta. Mitäs, äh, jos mä olisin koko ajan siellä alfakentaurissa? Eli toisin sanoen, onko se ero näiden kahden paikan välillä ja se, että se liikutaan, onko sillä mitään väliä? Se on juuri se, koska tota, jos sä oot siellä alfakentaurissa, niin silloin oikeastaan se ei ole mielekästä kysyä, että mitä meidän kellot näyttää. Ää, koska tämä on juuri se, että aika on suhteellista. Aikaa täytyy aina verrata johonkin toiseen aikaan. Eli aika ei ole absoluuttista, joka siellä tikuttaa joka paikassa samalla lailla. No voin kyllä tehdä tarpeeksi iso kaukoputki ja katsotaan sinne alfa kun olet päässyt sinne ja jäänyt sinne. Me voidaan katsoa, mitä sun kellosi näyttää, mutta se olennainen siinä on juuri se, että kun tuodaan ne kellot takaisin samaan paikkaan, samaan lähtötilansa ja verrataan, että mitä tässä nyt sitten mikin tikuttaa. Jos mä koko ajan seuraan sinua isolla kaukoputkalla, kun sä matkustat alfa -kentauriin, niin kun sä menet sinne poispäin, mä voin nähdä sen, että sun kellos näyttää tikuttavan hitaammin kuin mun kello. Ja sitten taas, kun sä tulet tänne mua kohti, niin sun kellos näyttää tikuttavan nopeammin kuin mun kelloni. Tämä on itse asiassa vähän sama juttu kuin tämä ambulanssi, tuleeko se kohti vai poispäin, että se kuulostaa se ääni joko korkeammalta, korkeampi taajuus tai matalammalta, matalampi taajuus. Mutta tuohon kuitenkin liittyy sitten taas se jännä ilmiö, että jos, jos sitten – liikkuu tarpeeksi nopeasti, ja puhutaan sille just vaikka puolet valonopeudesta, niin, niin tämä ajan kulkeminen, tai siis se, että näyttää siltä, että se ensin, ensin kello tikittää hitaammin ja sitten nopeammin, niin se ei kuitenkaan, ne, ne ei kompensoi toisiaan sillä tavalla, että sitten ne kellot näyttää samaa aikaa, kun, kun sitten on tullut takaisin sieltä. Ei, se on juuri se, että tota se... Menevän ja tulevan kellon digitykset eivät kompensoi toisiaan. Tämä on just tämmöinen, jos mä olisin vielä yliopistossa, niin olisit ihan tervetullut. Tämä on peruslaskutoimitus, mikä sitä annetaan kotitehtäväksi, että minkäs verran menet tällä nopeudella alfakenttauriin ja tulet takaisin. Ja minkä verran kello edistää ja minkä verran se jätättää. Ja niiden yhteisvaikutus on juuri sitten se, että sä tulet takaisin nuorempana kuin mitä sun pitäisi olla meidän mielestä. Voiko sen jotenkin avata, että minkä takia, tai jos, jos musta tuntuu, että se mikä saattaa monilla olla, olla mielessä tai mikä on saattanut jäädä mieleen, niin tämä ajatus suhteellisuudesta, että asiat liikkuu vain suhteessa johonkin toiseen asiaan. Et, et voi olla vaikea sanoa, että et onko se nyt äh, vaikka, jos miettii että tässä nyt kaksi mukia pöydällä ja silleen nämä, näitä mä vedän näitä kauemmaksi toisistaan, että kumpi näistä nyt liikkuu sitten kumman suhteen. Öö, niin sitten tässä, tässä avaruusmatkustus tai tässä niin alfakentauri esimerkissä, että, että minkä takia sitten kuitenkin se menee niin, että se, joka on lähes valonnapäydällä lähtenyt sinne alfakentauriin ja tullut takaisin, on se, joka on sitten nyt vanhentunut hitaammin, eikä niin, että koko muu maailmankaikkeus on, on liikkunut siitä, siitä tota, henkilöstä, poispäin ja tullut takaisin ja sitten, että koko muun maailman maailmankaikkeuden aika olisi kulkenut hitaammin. Et minkä takia se on nimenomaan tämä tää se niin kuin avaruusmatkaaja, jonka aika on kulunut Joo, hitaammin. no tämä on vähän niin kuin se, mitä me jo sanoin aikaisemmin, että ei ole kovinkaan mielekästä kyse, että mitä se kello on tällä hetkellä täällä ja tällä hetkellä sulla siellä alfakentaurissa, koska meillä jokaisella on oma aikamme. Se on juuri se että tarkoittaa, että ei ole olemassa absoluuttista kaikille yhteistä aikaa ja ei voida sillä ei, ole niin kuin, ei voida kysyä, että kenen aika tässä on niin se oikea, se maailmankaikkeuden aika, ei sellaista olekaan. Ja samalla tavalla sitten liike, ei ole mielekästä kysyä, että mikä nyt liikkuu ja mikä on paikallaan. Tietenkin on, sanotaan että tämä on äärimmäinen esimerkki, että jos mä lähden kävelemään tuosta katua pitkin, niin Kyllä mest varmaan jokainen on sitä, mieltä, se on minä, joka liikun ja kaupunki siinä sitten pysyy paikallaan. Mutta kyllä voi ihan hyvin olettaa, että mä oon koko ajan liikkumatta paikallaan ja se onkin se kaupunki siinä sitten, joka liikkuu ohitse. Tämä on varmaan jokainen kokenut joskus. Mulla tulee aina se harha, kun mä oon tuolla autopesulassa istun siinä, kun tuntuu, että nyt auto menee eteenpäin, vaikka se onkin vain ne harjat, jotka sieltä tulee. Kun kaikki liikkuu taaksepäin, niin tulee semmoinen vastustamaton tunne, että auto liikkuu eteenpäin. Mutta se, mikä tässä on nyt olennaista, on se, että jos nyt vaikka sä lähdet avaruusraketilla tonne, niin sun liiketilasi muuttuu. Sä istut siinä paikallaan, sitten sä menet höpsiljoona kilometriä tunnissa, eli sun on täytynyt kiihdyttää. Sä oot, niin kuin fyysikko sanoo, sun on täytynyt vaihtaa toiseen koordinaatistoon. Eli sä oot tavallaan hypännyt niin kuin erilaiseen ruudukkoon siinä aika-avaruuden aika avioliitossa, ja siksi sun ajalle tapahtuu kummallisia asioita. Siksi kun salat alat mittaamaan, että kuinka pitkä matka tässä nyt olikaan täältä alfa sä saat ihan eri tuloksen kuin mitä me saadaan täällä paikan päällä peffallamme istuessa. Eli tämä on juuri se olennainen, että tota, se mitä me mitataan, mitä me havaitaan, riippuu siitä, millä tavalla me liikutaan. Ei ole mielekästä kysyä, kuka liikkuu, kuka on paikallaan. On tietenkin paljon kätevämpää olettaa, että minä liikun ja kaupunki pysyy paikalla, jos mä la vaikka laatin liikennesääntöjä. Ö, mutta pohjimmiltaan tasainen liike, kaikki tasaisessa liikkeessä olevat ovat samanvertaisia. Jokaisen kello näyttää, mitä se sitten näyttääkin, niin se on ihan yhtä hyvä ja oikea aika. Jokaisen mittaamat nopeudet, etäisyydet ovat ihan yhtä hyviä. Ainoa, jos me aletaan sitten vertaa niitä keskenään, niin huomata, ettei ne olekaan samanlaisia.